onneksi vanhoissa pelissä saa tallentaa ihan milloin tahansa, niin että semmoista äkkikuolevat niin haittaa, että vaikka niitä olisi miljoona. Sitten on tietenkin näitä kehutuimpia räiskintäpelejä Half-Life. Ja vakuuttavahan se oli tullessaan, mutta vähän niinku pelottaa pelata tämä alkuperäinen uudestaan. Minä pelasin sen Black Mesa-version viime vuonna ja meillä oli ollut, että se kyllä meni jo just nimenomaan sen kyseisen version piikkiin kyllä osittain, mutta en kyllä tykännyt etenkin se uudistuksen eli se loppuun avaruusmaailma-osio, se oli kyllä siinä ihan kamala, että sitä alkuperäistäkin vihattiin, mutta me en kyllä usko, että se oli noin paska, mitä se tuossa oli, että Jeesus sentään. Sitten on Quake 2, missä tuli äskettäin uusia versio. Pelasin sen co-opina kaverin kanssa ja ihan hyvin se oli kestänyt aikaa, että mukava räiskintä, se on hyvä, jos se uusia versio, kun siinä on se kompassiominaisuus, niin se näyttää aina mihin pitää mennä, niin ei tuu semmoista turhauttavaa juoksentelua. Joo. No eipä nyt siitä sitten varmaan enempää, mutta Quake se 1 on enemmän mun lemppari kuin tämä 2, mutta ihan jees peli tämä 2. Niistä lisälevystä ei kyllä kannata muistaakseni pelata yhtään muuta kuin N64-versio, mikä on niinku oma pelinsä. Se oli ihan hyvä. Sitten on Redneck Rampage, näitä Build Engine Doom-klooneja. Tämä on paljon kyllä mainettaan parempi ainakin omassa mielessä, että tässä on niitä labyrinttikenttiä muutamia, mitkä on tietenkin ihan perseestä. Niin kuin yleisesti ottaen, mielestäni tämä on kyllä ihan parhaimpia tämmöisiä Doom-klooneja, että eihän tämä mikään Shadow Warrior ole, mutta kyllä tämä nyt on pelaamisen arvoinen, että kannattaa vaan ottaa ne kamalat musiikit pois päältä, että minä en aika yhtään tykännyt siitä tosi kovaa äänistä junttimusiikkia, että kuuluu teemaan, mutta minä en sitä itse ainakaan halunnut kuunnella. Sitten mennään viimeiselle riville, ja täällä on System Shock 2. Tässäkin pitäisi olla samat tekijät kuin Thiefillä ja Deus Exillä. Tämä on niin kuin näistä Looking Glass-peleistä se parhaiten aikansa kestänyt ainakin omassa mielessäni. Sama juttu, tai niin kuin samanlainen idea, että paljon niin kuin erilaisia mahdollisuuksia niin kuin lähestyä niin kuin erilaisia pelin ongelmia. Ja tässä niin kuin ollaan semmoisella avaruusasemalla tai avaruusaluksessa, ja sehän oli niin kuin se iso juttu, että se on niin kuin oikeasti semmoinen luonnollinen paikka, että se on niin kuin jaettu semmoisia tarsoja, mitkä käy järkeä, että ne on niin kuin ihan oikealta tuntuvia alueita, että on kaikkea niin kuin rentoutumisalueita, missä on kauppoja ja sun muuta, sitten niin kuin lääkäritaso, siellä on niin kuin kaikkea siihen liittyvää ja niin ja näin, että se on siitä kyllä vakuuttava, että Dead Spacehän niin selvästi otti tästä niin kuin vaikutteita, vaikka Dead Space on tietenkin paljon yksinkertaisempi peli, räiskintäpeli, mutta siis se, että se alus on vähän niin kuin samantyylinen, että siinäkin on kaikki jaettu semmoisiin luonnollisiin osioihin. Sitten on Final Fantasy 8. Tämä minä olen hommannut ihan vaan sen takia, että minua vaan huvittaa se, että se oli myös PC:llä. Sitten on Ultimoita. Niitähän en ole pelannut, niin kuin aikaisemmin sanoin. Sitten on Battlezone. Tämä on just semmoinen mielenkiintoinen yhdistelmä myöskin, että tämäkin on tässä niin kuin ohjattaa, niin kuin, siellä niin kuin rakennat sen, niin sen tukikohan, ja siellä niin rakennat niin kuin sen oma armeija, mikä koostuu niin kuin erilaisista ajoneuvoista. Että niitä komentelee, että sitten saat itse niin ohjata ihan niistä mitä tahansa, mitä haluat. Että se on just semmoinen mash-up, genre mash-up. Mielenkiintoinen, ja sekin pitäisi uudelleen pelata. Sitten on, no tämä me itse asiassa jätän viimeiseksi. Tämä on mulla niitä rakkaampia sarjoja lapsuudessa, mitä on. Ja
Tuo Mandate of Heaven on just minun lempipelejä ja siksi se on niinku tälle erikseen tälle vinoittain. Sitten on Turok. PC-portti Nintendo 64 pelistä, mutta kolmasen Nintendo 64 versio on niin paskaa, että siinä on niin huono ruudunpäivitys, että sillä ei ole kyllä mitään väliä, että kyllä se ihan PC-peli on. Sen takia minun kirjoissani semmoinen räiskintä tasohyppely, ammuskelu, missä on dinosauruksia tietysti, koska Dinosaur Hunter on tuo lisänimi. Ykkönen on suoraviivainen, mutta se kakkonen on sitten, siinä on niin semmoisia vähän vapaammat ja laajemmat kentät, mutta kuoleman mukana on aika turhauttavia nykyään, että siinä saa tosissaan juosta edestakaisin. Tai ykkössä ei ole sitä ongelmaa. Sitten on tämä paras Monkey Island, jos näin saa sanoa, tai siis näin sanoo ihminen, joka ei ole pelannut niitä muita. Just sen takia en tiedä, että onko faneilla mitään syytä vihata tähän osaan, mutta tämä ainakin ennen takaa niin ihmiset tosi suolasi sitä kolmesta kohtaa jostain syystä, mutta itse kyllä tukkasin tässä tosi paljon. Tässä on kyllä tosi hyvä tämä graafinen tämä piirrosanimaatiotyyli ja hyvä ääninäyttely ja tästä se ensimmäistä kertaa se puhuva Kallo Murray. Ja se on kyllä helvetin hyvä hahmo, että tämä on kyllä sen takia klassikko. Että myös kyllä tuntuu, että on se mielipiteet tästä niin kuin vihdoinkin sulanut, että kai tässä nyt ne fanitkin tykkää, että en tiedä sitten mikä se on se syy, että ne ykkösen ja kakkosen fanit ei tässä tykkää, että onko se vaan se, että jos mä nyt muista oikein, niin se Ron Gilbert, mikä teki ne 2 alkuperäistä, niin se ei ollut tässä mukana. Niin onko se taas sitä, että automaattisesti pitää vaan vihata. Sitten on Diablo 2. Tämä tavan versio, ei lisälevy. Peruspeli. Ja tää on siitä jännä, että tämä on edelleenkin mun lemppari, tämän tyylinen tämmönen, no kaikki nyt tietää minkälainen Diablo on, että klikutellaan ja luuttia. Sitä se on, mutta tässä niinku on pakko myöntää niinku jälkikäteen, että tähän niinku monin pelihän meni aina siihen, että eihän siinä tehdä kuin 3 asiaa korkeinta. Siinä me tapetaan salaisessa lehmässä lehmiä, sitten siinä tapetaan Mephisto-luutin takia, tai sitten Baalrunia tehdään niin Expan takia, että siinä vaan russataan pelin läpi niin mahdollisimman nopeasti käyttämällä pelaajia, joilla on jo kaikki waypointit avattuna, että se vaan niin mennään mahdollisimman nopeasti pelin läpi ja sen pääsee tosissaan varmaan, no en tiedä, ehkä jopa jossain alle 3 tunnissa läpi, jos sen oikeasti juoksee vaan läpi, että se vähän niin kuin se endgame oli vähän persissä, että eihän siellä kukaan halunnut niitä paikkoja oikeasti tutkia ja tehdä kaikkia kuostia, vaan siinä vaan tosissaan tehdään sitä, mikä on niin kuin tehokkainta edistymisen kannalta, eli toistaa tosi paljon itseään se monin pelaaminen, mutta jos on kavereita, jos se niin kuin saa kasan kavereita kasaan ja haluaa niin kuin, ja ei niin kuin aikaisemmin tätä pelannut ja haluaa jonkun tämmöisen klassisen kliksuttelun, monin peli kliksuttelun, niin tää on kyllä edelleenkin tosi hyvä, että tosi monipuolinen kykyjärjestelmä. Sitten on Hidden and Dangerous. Tämä on niinku Rainbow Six, mutta toiseen maailmansotaan sijoittuu. Tätä ykköstä minä en ole niin paljon pelannut, mutta kakkonen on kyllä, se on kyllä yksi minun lempparipelejä. Tosiaan siinä niin erilaisia tehtäviä saa valita niin asekokoonpanoja ja niin edelleen. Siinä voi soluttaa ja pukkeutua vihollisen uniformuihin ja niin ja näin. Kakkonen on klassikko ja on paljastunut, että sehän on Mafia-sarjan tekijöiltä. Haluaisin kyllä nähdä tämän palaavan, mutta sitä ei tuskin tulee koskaan tapahtumaan.
Sitten on Hexen 2, se on sisarsarja Heretikille, tai Heretik on sisarsarja Hexenille, en muista kummin päin tämä nyt oli. Tämäkin oli lapsuuden lempipelejä, mutta tämä saattaa kyllä olla oikeasti niin helvetin kryptermi ihmettä, että on, miten mä tämän lapsena olisi päässyt läpi, että mä taisin kyllä no-clip-koodia kyllä käyttää apuna, koska siis siinähän on just se on niin semmoista kauheata juosta jonnekin painetta kun nappi ja sitten aukeaa jossain ihan muualla niin kuin joku ovi ja sitten on kaikenlaisia epäselviä puzzleja ja sun muuta. Toimintapelihän se on semmoinen, no ei se ole niinku, no kai se nyt voi sanoa tuossa fantasia räiskintää, mutta ei kummiskaan. Siinä on niinku semmoiset vapaat kentät, just sen takia se onkin niin hankala. Sitten on Giants, Citizen Caputo. Tää ei tainnut olla Shinin tekemä, vaikka niin luulinkin pitkään. Tääkin on just se, että tää on semmonen, tää just yhdistelee myös tosi paljon eri genrejä, että siinä on niinku kolmannen persoonan räiskintä, siis siinä on kolmannen persoonan mätkintä tuolla Giantina, sit siinä on niinku semmosia base defense strategia-osuuksia, siinä lennellä jetpackilläkin ja vaikka mitä, ja tätä. Tää on kyllä semmoinen, mikä tosissaan pitäisi pelata uudestaan, että tätä voi olla mielenkiintoisempikin, mitä itse muista. Viimeksi lapsenahan me pelannut. Kova juttu ainakin sillä. Sitten on Stonekeep. Joudun sanomaan, että tätäkään en ole pelannut. Se on myös tämmöinen luolasarja, mistä on niin kuin tuo Lands of Lore. Kuulemma tommonen hidden gemi. Mutta joo, tosissaan lopetetaan tähän Might and Magic-osioon, koska tämä on tosiaan minun lempisarja ainakin. Tämäkin on luolastorymistelyä, mutta tämän erikoisuutena on se, että tämä on niin vapaan maailman luolastorymistely, että siis ei siinä mielessä vapaa, se maailma olisi täysin yhtenäinen, mutta se on niin jaettu niin karttoihin kumminkin, ja siellä niin maastossa etittää luolastoja ja niin ja edelleen tehdään questeja ja sen sellaista, että kyllä me sanoin, että niin tämän genren niin raameissa tämä on kyllä oikein tosi erikoinen, että tästä tosissaan saa lentotaikaisia ja saat lennellä sillä vapaassa maailmassa ja sitten tässä niin sellainen, että siellä voit joko vuoropohjaisesti pelata tai sitten reaaliajassa ja tavallaan se taistelu on aika yksinkertaisesti, että siihen vaan lätkit enimmäkseen taikoja kaukajaa, mutta nuolilla niitä vihollisia ja väistelet niiden juttuja, niiden iskuja, mutta tai sitten kun olet lähitaistelussa, niin rämpytettä vaata ja kaikki hoittaa sen hakkaamisen sillä tavalla, mutta niin kuin sitä yksinkertaisesta taistelusta huolimatta, niin kyllä ne niin kuin, niitä kyllä jaksaa ja tosissaan iso maailma ja paljon erilaisia klasseja, paljon päivitettävää, paljon questeja, hieno graafinen tyyli, että tässä on semmoista, tässä niin kuin, on ihan niin kuin sprite-grafiikkaa ja sitten tässä on sille hauskaksi tehty, että tässä on niin kuin kuvattu oikeita ihmisiä ja niitä on niin kuin vähän muutettu sprite-muotoon ja sitten on myös niin kuin NPC:hän on niin kuin ihan ne on vaan valokuvia otettu ihmistä asusta, että siinä on semmoinen hauska jäänne, aikakauden jäänne. Siis tässä 6, että 7 ja 8 se valokuvauspuoli jätettiin sen tämän pois, mutta 6 on paikalla ja 6 on se kaikista rakkain. Tämä on vähän niin kuin se peli, mikä sai rakastumaan roolipeleihin niin kuin yleensä. Toivon sitten useampi ihminen tätä pelaisi. 8 on semmoinen lyhyin ja keskinkertaisen ja helpoin. Siitä on kyllä helppo aloittaa, mutta tosissaan jos haluaa parhaita pelata tämän sarjan osia, niin se on tämä 6 ja 7. 7 ja 8 on semmoinen hauska minipeli, semmoinen Argumage-korttipeli, missä pitää tuhota vihollisen torni käyttämällä erilaisia isku- ja puolustuskortteja. Se on kyllä hyvä se miten minipelikin, jos senkin takia kannattaa näitä pelata. Mutta joo,
eiköhän tämä ollut tässä.